Älä kallista. Jumala, keka Esko! Mutta jokaiselle kummalle oli tiukka kisa, oli todella tiukka erä. Liian pitkä liuut. Joo, jatkuvasti kuulijapuolesta, koska siinä saa Kiitos yleisölle mahtavasta kannustuksesta tämän erän aikana. Olkaa hyvä, siellä saa elämöidä. Kyllä! Haluatko ottaa pelkän kuvan niistä? No joo, sammutus toi jo. Ai siis tällä. Painaks mä tällä vaan? Ota. Nyt. Eli äskeisen erän voittaja oli siis Lempäälän kisa. Paina. Nyt tuli kuva.